Tervehdys. Kiva, että olet jälleen kanavalla. Tällä kertaa ei puhuta liikunnasta, vaan ennen kaikkea oikeastaan ruokailusta. Tai oikeastaan hatsapureista, joita Ville Haapasalo tekee Puumalan torilla. Lähdetpä katsomaan, minkälaista on Villen hatsapuri. Tosiaan täällä Puumalassa on pitänyt täällä hatsapuri kioskia. Kyllä, kioskia. Tässä paistettu hatsapuri ja nyt 55. päivä tänään menossa. Ja tänään on oikeastaan sitten juhlapäiväkö? Joo, tänään paistetaan 20.000. Se on tuolla autossa. Pojat on leipomalla piilottanut sen sinne, niin siellä on, mä en sitäkään tiedä missä päin se siellä on. Mutta tänään siis todellakin 20.000. Hatsapurin leipä paistetaan tänään. Oletko yllättynyt tästä kesästä? No joo, kyllä vähän tietenkin. Mä tiesin, että ne menee, noin hatsapurit menee, mutta en, että ne näin hyvin menee, niin en mä sitä tajannut. Että mulla oli, mä ajattelin, että jos niitä 5000 menee kesässä, niin se olisi tosi hyvä. Mä muuten luin jostain, että sä olisit halunnut myöskin pyöräillä tänä kesänä tuon saaristoreitin. Olen. Ja olen menossakin vielä. Mä kerkeen toivottavasti vielä kerkeen sen tekemään, kun mun mielestä se, ne lautat menee niin kuin elokuun loppuun. Niin mulla on 22. päivä viimeinen paistopäivä täällä, niin sen jälkeen mä ajattelin käydä sen lenkin heittämässä. Aika mielenkiintoista. Onko sulla mitenkään tää pyöräily itteen liittyen? Ei, mutta siis ihan siis joskus silloin tällöin Helsingissä liikun pyörällä, mutta se on vaan niin komea reitti, niin mä haluan mennä sen läpi. Ja sulla on täällä tosiaan tää Puumala. Tuleeko jatkumaan täällä myöskin tää Suomessa? Joo, tulee, ja niitä tulee ympäri Suomea. Tulee. Samanlaisia paistopisteitä. Jääkö näyttelijätyöt? Ei tiedä, kun ei tällä hetkellä näyttelijätöitä ole, niin se on vaikea sanoa. Ja entäs maailmanmatkailu? No, missä käsittääkseni rajat on kiinni. Niin joo. No, se on hirveän hankala sanoa, että kauhean vaikea matkailu, jos ei rajoista pääse yli. Niin. Ja kun ollaan täällä Puumalassa vielä, sä oot paljon maailmaa nähnyt, niin miten sä kuvailisit Puumalaa? Maailman kaunein paikka. Ja täällä sitten jatketaan leipomista. Kyllä, nyt mulla on pakko lähteä leipomaan. En tiedä, onko hatsapurit urheilijan ruokaa, mutta tiedän, että hatsapuri on georgialainen juustoleipä. Hatsa tarkoittaa juustoa ja puri leipää. Hatsapurissa käytetään suolaista juustoa, joka leivotaan leivän sisään. Olen kuullut, että Haapasalon leipiin juusto tulee Virosta. Tiedän, että Georgiassa hatsapureja on monia eri lajeja, mutta millainen on sitten Villen hatsa? Siitä täytyy tietysti ottaa selvää ja lähteä maistamaan. Ihan just paistuu. Mä nyt ajattelin, että se tulisi mulle se 2000. Ei ainakaan 20 000. Onko se voita? Mitä se voita, on? Juu. Voita, juu. Tuoreen leivän päälle voita pitää. Moro! No niin, hyvä. No niin, mä maistan. Katsotaanpa sitten, miltä tää hatsapuri maistuukaan. Aika hyvää. Itse asiassa, vaikka ollaankin jo jonkin aikaa sitten saatu tää, ja tää on kerinnyt niinku ehtinyt jäähtymään, niin kyllä tää maistuu mulle hyvinkin. Ja tuossa kun Ville laittoi tuohon vielä voisulaa päälle, niin mikä se on mukavampaa. Kyllä se täytyy vielä toinen pala ottaa tätä ehdottomasti, ja loput jätetään sitten matkaeväksi vielä tästä. On se vaan aika mies toi Ville, kun keksii tällaisia kehitellä tähän. Ja vielä Puumalaa, joka on oikeastaan aika pieni kylä. Mutta tällaisiin kuviin, tällaisiin tunnelmiin tästä hatsapurijutussa, niin päätetään tämä video. Ja ensi kerralla on sitten taas uudet videot ja uudet aiheet. Ei muuta kuin pysyppä kanavalla.